Wow. Mitä yhteistä on aamukahvilla Suomen talouskasvulla ja kehittyvien maiden elinkelpoisuudella? Ilmastonmuutos uhkaa niistä kaikkia. Ja valo! Lisääntyvä kuivuus ja entistä hurjemmat myrskyt tekevät alueista elinkelvottomia etenkin kehittyvissä maissa. Samalla kun ääriilmiöt vaarantavat paikallista elämää, ne tekevät yritysten liiketoiminnasta vaikeampaa, kun raaka-aineiden hankinnasta tulee epävarmaa. Ja niin, rankkasateet ja kuivuus vaikeuttavat myös kahvin viljelyä. Justiinsa. Onneksi Ilmatieteen laitos parantaa koko ajan sään ääriilmiöiden ennustamista kotimaisten yritysten kanssa. Ja sehän on taas osa kehitysyhteistyötä. Suomi tekee kehitysyhteistyötä maailmalla, jotta elämä olisi hyvää kaukana ja lähellä.